Ja heipä hei kaikille! Takaisin Final Fantasy 7 parissa nyt vihdoinkin. Ja no, kieltämättä jätettiin vähän masentaviin tunnelmiin viime kerralla. Pleitti tosiaan pudotettiin alas. Hävitys on aivan valtava. Sentään tässä on se hyvä puoli, että me tiedetään, että Marlinille ja Aerithille no ei ainakaan vielä ole käynyt mitään, joten tästä on mahdollista kuitenkin nousta vielä ylöspäin. Ja joka toivottavasti loppujen lopuksi johtaa siihen, että mennään vetämään Shinraa sitten ihan huolella kuonoa. Mutta ennen kuin jatketaan, astutaan eteenpäin ja katsotaan, että mitä tuolla edessäpäin odottaa muuta kuin tuo tommonen Half-Life 2:sta toi tollanen Antlioneitten karkoitus mäntä tamppausjuttu. Niin meidän pitää katsoa kaikki statsit ja materiaat kuntoon, jonka mä hoidan nyt. Okei, elikkä nytten. Tällä hetkellä meillä on tämmöset setit, eli Cloudilla on Lightning ja Fire. Nää nyt ei mitenkään hyödytä tuota linkkausta keskenään. Ihan vaan, että voidaan syöksee tulta, voidaan syöksee sähköä. Ja sitten meillä on tää Subversion, että me päästään niinku vihollisen puolustuksen läpi. Annetaan se olla toisaiseksi siinä. Sitten meillä on Barrieri, me voidaan myöskin käyttää Manavardia. Ja sitten meillä on Assess, josta me ei luovuta ikinä. Sitten Barretille. Mä nyt päätin tehdä näitä. Barretti on nyt periaatteessa meidän niin kuin oikea Magic Man. Vaikka Tifalla Magic onkin parempi. Mutta Barretilla on niin sikana tota HP:tä taas. Että en mä tiedä, koska se ampuu kaukaa, niin mä kuvittelin, että se voisi olla ehkä parempi. Saa nähdä. Toi ase, minkä mä laitoin sille nyt käyttöön, antaa sen käyttää enemmän materiaa ja tällaisia. Niin katsotaan nyt vähän, millainen tää on. Se ampuu nyt sähköä. Eli aina kun se normaalisti hyökkää, siinä on sähköä mukana, sillä on myöskin jää, ja sillä on MP-appi, että sillä on pikkasen enemmän MP-tä sitten. Tämä materia, jos alkaa levelaamaan, niin se saa sitten entistä enemmän. Sitten sillä on Magnify Healingissä, eli nyt meillä on periaatteessa massahiili. Tässä myöskin on regeni mukana, niin pystyy sitten hiilaamaan koko tiimiä paremmin. Katsotaan, miten tämä toimii. Mä myöskin just hiffasin, että jos me hommattaisiin jostakin uusi Magnify-materia, me varmaan voitaisiin soveltaa sitä barrieria, että se antas niinku yhdellä spellillä annettais partylle tää niinku damage resisti. Pitää katsoa, jos saatais jostakin semmonen. Ja Tifalla tällä hetkellä meillä on Wardingi. Tifalle heitin vähän sitä sun tätä. Meillä on Windy, Barrieri, Fire, Refocus, että se saa sitten niitä baareja enemmän, se pääsee periaatteessa hyökkäämään nopeammin. Taas tää Chakra, kaivoin sen tuolta jostakin. Ja Warding, eli debuffit vaan ei oo Tifassa sitten niin kauan. Equipmentia mä kans pikkasen vaihtelin ympärissä, että saatiin noita materiaslotteja sun muita. Mut katsotaan nyt, miten tää menee. Tää ei tunnu, että tää on optimi tällä hetkellä, mutta sehän sitten selviää, kun ollaan taistelussa. Barretilla tosiaan on nytten tämä Light Machine Gun on toi. Että se on niinku enemmän Magickiin suunnattu. Ja mä annoin sille ton headbandin, mikä estää sleepin. Eli periaatteessa nyt meidän massahiilaaja ei voi nukahtaa. Tifalle mä otin sitten ihan käyttöön niinku Protective Boots. Eli ei slowia ja stoppia ei voi tehdä sille. Cloud on niinku se on ollut ennenkin. Champion Belt, Titanium Bangle, Hard Edge. Onks meillä joku toinen ase, mitä ehkä käyttää? Ei, kato, me ollaan saatu kaikki näistä. Naulamailassa on jotakin siellä vielä. Mutta mennään nyt näillä eteenpäin. Ja toi Lifesaver-skilli tässä aseessa on Take damage intended for other party members. Okei. Joo, mikä ettei, katsota. Eli niin Barretti olisi niinku nyt hiilaaja ja tankki. Eli toi ei kuulosta kovin järkevältä, mutta niin kuin sanoin, katsotaan mitä tapahtuu. Ja siinä nyt oikeastaan oli kaikki. Ootteko ne valmiina? Jatka taas matkaa. Löytyisköhän täältä ketään muuta elossa? Joka ei myöskään haluaisi sitten puukottaa tai syödä meitä, se olisi ihan optimaalista. Hei, no, wow! Mä oon täällä paljon porukkaa elossa. Se on te kaksi. No jaa. Jotenkin mä kehtaan väittää, että se, että te olette elossa, on tämän nuoremman sotilaan ansiota. Hetkinen, tuolla on Don Corneon mesta. Ollaanko me näin rajamailla nytte?
No joo, tuoltahan se okei, joo, kyllä, me itse asiassa päästiin ziplainaamaan pitkä matka silloin, kun se oli putoamassa. Elikkä me ollaan melkein takaisin tuolla Walmartissa nytte. No sinne Walmartiinhan ne taisi evakuoidakin niitä tyyppejä sieltä. Oliko se nyt sektori 7 vai... No, kuitenkin sieltä kotipaikalta. I said, where you going? Aerith's house. It's in the sector 5 slums. And that's where Marlene is? Where we hope she is. Tell me she is. Give me something to hang on to. Even if she's not, I won't blame you for it, I swear. Who am I kidding? I'd probably try to tear your head off. Hey, Tifa. Know anything about ancients? I know I've heard of them, at least. They come up in planetology books. Mehän nähtiin ihan videolla. Cloud näki videolla, että se on ok. Could even commune with it. Ainakin vielä silloin, mutta niin, eihän sä voi tietää, mitä Shinra nyt on tehnyt, kun on saanut, mitä ne halus. Justiinsa Aerithin. Hei, tästä onkin pitkä aika! Mä just töistä kotiin ajaessani mietin, että eipä ole vähän aikaa nähty tätä herraa. No terve taas. Olisiko sulla jotain lisättävää tähän? You have failed again, I see. But through suffering, you will grow strong. Isn't that what you want? Just kun otettiin ne ancientit puheeksi, sitten se sieltä ilmestyy. In me flows the blood of ancients. It's nothing. Joo, ei ollut mitään. Mä sain tosiaan friikkikohtauksen vähän yhtäkkiä. Aha, me ollaan taas tän Chocobo Samin luona. Okei, okay. Joo, Barrettilla on kiire, se haluu nähdä jotain. Toi on niin häijy tuossa Sephirothissa vaan, että se tietää jotain. Se selvästikin se tietää jotain. Se, miten se on ylipäätänsä puhunut tämän koko pelin ajan, on se, että se on niinku, hei, Cloud, arvasin. Ja se lähtee menee aina. Moro, onko sulla jotain asevaa sanottavaa tähän? Huh? Hey, pretty crazy, huh? Can you believe this mess? You doing all right? I am, but I can't say the same about my birds. Poor things are scared half to death. Okei. No sulla toi ihan sama äänensävy vieläkin. Sä okay? No ehkä se on. No tää nyt ehkä on väärä aika tavallaan innostua, mutta... Tää meiltähän jäi ihan sikana luuttia tänne, joten me päästään vihdoinkin katsomaan mitä ne oli. Niillä tyypeillä on nyt parempaa tekemistä kuin seisoskella siellä kujilla tukkimassa meidän tietä. Nyt ihan oikeesti, Barret, vähäksi aikaa voidaan unohtaa tää koko meidän vapaustaistelumeininki ja sen sellainen. Toisaalta, mä käyn silti täällä katsomassa, jos tää nyt toimii. Siihen ei saa koskea. No okei, ehkä myöhemmin. Sitten kun... Oh, hei, sinä! Sä olit tää... Mikä se nimi oli? Alcatraz? Joo, sä olit sen honeybeein, niin se pomo. Did you find Andrea. Thanks to you I did. Good. Now never let it go again. Tosiaan, tää vähän soteita tunnelmaa vastaan, mutta mä haluaisin löytää ton honeybeein musiikin kyllä. Paitsi, hetkinen, enkös mä itse asiassa ehkä ostanut tän jo? Hei, myytkö ton pirteen musiikin mulle? Olinks mä ostanut tän jo? Okei, joo, oon mä ostanut se.
Itseasiassa arvaa mitä, mä en osta vielä High Potion, koska jos me törmätään siihen professoripoikaan jossakin, niin siltä voi sitten ostaa materiaalia lisää sun muuta. Itse asiassa mulla tuli just mieleen jotakin sitä materiasta. Venas hetki, teinkö mä sen nyt väärin? Healing materia magnify. Ei, okei. Okay. Tällä ei ollut... Joo, tällä ei ollut mitään merkitystä, että se on armorissa. Se oli se elemental materia, mikä toimii armorissa sitten eri tavalla. Okei, okay. Joo. Well, this is a fine mess. Sanos muuta. Compared to Sector 7, we're doing fine. But that's hardly an accomplishment. Niin Sector 7 oli se, mikä täysin tuhoutui. Sector 6 on tää Wall Market. Sector 5 on se Aerithin kotipaikka. No sen paikan pitäisi olla ihan kunnossa sitten. Niin hyvä mennä sinne. Pitäisköhän mun tässä vaiheessa nyt sitten alkaa loikkimaan tonne sivukujille? Jos me vaan jatketaan tonne, niin... Ei se nyt oikein... Hei, hei, itse asiassa. Sehän on se... Chadley, se sen nimi oli. Chad. Chad Professor. Ja meidän kannattaa mennä sinne nyt saman tien, koska mehän voidaan myöskin käydä viemässä sille tsekattavaksi tuota tehtäviä. Mehän ollaan saatu tehtyä niitä. Me ei voida vielä mennä. Eli me saadaan myöhemmin chance sitten tulla taas pyörimään tänne. Okei, okay, joo, no se olisikin kyllä, ei se oikein sopisi kyllä tilanteeseen mennä nytte tunkimaan niitä kujia siellä. Niin kuin esim. Tätä tässä, jonka mä varmaan itse asiassa voin tunkia nytte. Tunkia. Täällä on parempi olla jotain hyvää, kun piti venata näin saakelin kauan tulla luuttaamaan tää. Nyt jotakin ihan överiä, please. No hei, me ollaan menossa Sektor Vitoselle, joten me voidaan vihdoinkin käydä cash-innaamassa kaikki nämä Mogle-mitalit, mitä me ollaan kerätty tässä matkalla. Meillä pitäisi olla aika monen läjä niitä, en mä muista yhtään kuinka monta, en mä tainnut tsekata missään vaiheessa. No, oliko tässä nyt sitten... Sotilaita hengaa tuolla, mutta Chadley on siellä, niin me varmasti päästään sinne myöhemmin. Mut ihan vaan jos täältä löytyykin joku älyttömän hyvä varuste tai materia, niin mä nyt koetan tsekata noi pikkuset kujat. Eli tästä vasen... Ei, okei, okay, sielläkin on sotilaita. Selvä. Okei, okay, unohdetaan. Let's go. Let's go. Mennään katsomaan, että Marlin on ihan fine, ja sen jälkeen tullaan takaisin keräämään kaikki, mitä ollaan unohdettu. Wedge wasn't up there with them. He got out. All right. Oh. Niin no. Ei tarpeeksi pitkälle valitettavasti, ei tarpeeksi nopeasti. Täällä jotain ehkä piilossa. Hei, kato. Itse asiassa joo, me ei koskaan tultu näin pitkälle. Muistaakseni Eerit sanoi meille, että älä sinne mene, hölmö. Oi voi, lintuparka. No varmasti Jurissu... Siis ihan varmasti kaikki on kuullut sen. Ja ei vaan uutisten kautta. No, ois se nyt ihan oikein, että ne sais niinku... Jos ne edes on mahdollista enää löytää, niin että ne sais kunnon hautajaiset. Mutta niinku vähintäänkin jonkinlainen, no, seremonia tai muistotilaisuus. Seremoniallinen hautaaminen. Okei, joo, me silloin tultiin Aerithin kanssa tähän suuntaan. Me ei menty tosta, vaan me otettiin tää tämmönen kätevä oikotie tuolta. Ja päästiin sieltä sitten lopulta sinne Wall Markettiin, eiks vaan? Tuttu alue. Oh, hetkinen. Onkohan täällä mitään piilossa? Ei, okei. Okay. Joo, ei mennä sinne. Hyvä, no, että muut ei alkanut torumaan meitä sentään. Älytti ihan itse sillä, että joo, jos ei.
Eerit tuskin on täällä, mutta jos Shinralla olisi edes pikkasen sielua jäljellä, tai edes tuolla Rudilla ja Rudia, se toinen, niin ehkä ne on tuonut Marlinin tänne. No ei, ei tuommoista vahingoa. Hups, unohin laittaa sen säppiä sen alustan. It's a house on the other side of town. Well, come on then. Pick up the pace. I'm going as fast as you are. Ihanko Eritin kämpille. Tässä on se iso monitori, mistä voi seurata tilannetta. Kukaan ei ole sanomassa nyt mitä. Ei, se on John DiMaggio ilmestynyt sinne nauramaan meille. Okei, missäs nyt? Joo, kyllä. Suunta on oikea. Tässä on tää orpokoti. No joo, niin se on tärissyt tänne asti. Kirjatkin putoo hyllystä. Mut kelatkaa nyt kaikki ne, ketkä oli myöskin sen pleitin päällä. Vai saikohan ne sitten, kun ne elää sitä luksuselämää siellä, niin saiks kaikki niistä semmosen kivan WhatsApp-ilmoituksen vaan Shinra Group Chatissa, että hei muuten, nyt ihan oikeesti kanssii sitten lähtee pois, koska kohta jyrähtää. That's the house. Marlene! Marlene! Ja kohta varmaan Eritin äiti tulee, että Cloud, mä sanoin sulle, että et ikinä tule tänne enää. Where's Marlene? Is she here? Barrett. Sorry, I'm Barrett. Marlene's my little girl. Marlene, she's got short hair. She's cute as a button, with the heart of an angel. She was wearing, pink. She was wearing a she's pink dress today. Upstairs. Se on täällä. Hyvä. Oh. I said she's sleeping. Se on taas sneaking mission. Niin kuin viimekskin. I want to see her too. Come on. Let's go look in on her. Voidaanko me vaihtaa sanoja? Don't wake her. Joo, hei, sori, että tälleen yhtäkkiä. Maybe you should join your friend upstairs. Joo. Ajattelin vaan sanoa kiitos tai sille, you know. Marlene, my baby, thank God. No niin. Shh. Eiköhän Barretti ole hyvin pian takas 100%. Shinra has my daughter now. I'm sorry. No, I'm the one who asked her to go get Marlene. We'd only just met, but she was so kind and helpful. I took advantage of her. It's not your fault. It was only a matter of time before she ended up back there. Back? Because she's an ancient. Is that it? So she told you about that. Itse asiassa ei, se oli se... She must trust you all a great deal. Ei, Aerith ei sanonut sitä, se oli se speden näköinen yes. Turkki. Aerith is an ancient. Probably the last one living. Tästä tulee nyt paljon infoa kerralla. She's not my daughter. Not by blood, I mean. If that's what you were wondering. About 15 years ago. My husband, he'd been shipped off to fight on the front lines. But then I received a letter saying he'd be home for a bit. Mä en muista, mikä se faction oli. I went to the station to meet him. Yhdessä vaiheessa kuultiin niiden vanhempien kansalaisten huutavan niiden vastaisia juttuja. Mä en vaan muista yhtään nyt, että ketä ne oli. But... He didn't come. I couldn't help fearing the worst, even then.
But I told myself his leave must have been postponed, that he'd been delayed. Every day I went, to wait and to pray. And that's how I met her, her and her mother. I thought maybe they'd run away from Wall Market, or that they were topsiders fallen on hard times. I'd seen that sort of thing a lot. Take Aerith somewhere safe. Those were her mother's dying words. Niin, oliks ne pake... Ne oli paennut Shinraa. Sitä se kai meinas sillä, että back there. My husband had been away for so long, and I was lonely. So I convinced myself the safest place for the girl was with me. It took no time at all for her to start feeling like family. She was a real chatterbox. No, sanos muuta. She told me strange stories. Like how she and her mother had escaped from some sort of facility. And how she wasn't sad because her mother had just returned to their planet. Their planet, huh? Yeah, that sounds about right. Me ei olla päästy lukemaan näistä aikaisemmin mistään. When I asked if she meant one in the sky, she said no. This one, right here. I mean, what can you say to that? Niin, ne ancientit varmaan liittyy siihen makoon jotenkin. Jos ne tulee, menee takaisin osaksen planeetan tai elinvoimaa. Mommy, don't be sad. That's what she said to me one day, out of the blue. So I asked her, what's wrong? A man you really, really loved just died. His heart came a long way to say goodbye. But he couldn't stay because he had to return to the planet. Sen takia sillä oli niin kova yhteys niihin haamuihin. And then, a few days later, I received a letter saying my husband had been killed in action. Elikkä se... No mun teoria oli sitten väärässä. Se on joku ancient homma. And then came the knock. Coming. Niin, se on just toi. No, go away. Aerith. You know you're not just any little girl. Okei, mä luulin, että ne oli vuosia jo etsinyt sitä, mutta ne löysikin sen näin nopeasti. I had no idea what he meant, so I said, who are the ancients? They were the original stewards of the planet, whose boundless knowledge and wisdom shall guide us to the promised land. Some believe the promised land to be a myth, others an allegory of sorts. But we take the words of the scriptures at face value and believe it to be quite real. Which is why Shinra would like very much for Aerith to help You're us- You're wrong! I'm not an ancient! But Aerith, even when you're all alone, don't you hear voices whispering secrets? No, never! But all three of us knew that wasn't true. That man knew exactly who Aerith was, where she'd come from, and what she could do. They knew where she was, but they didn't just take her? Doesn't sound like the Turks I know. She had to come willingly, otherwise it wouldn't work, they said. That's why, even if they did take her away, I'm sure she's still being treated like a guest. And that they'll send her straight back home. Once they get what they need. I doubt it. You're not planning anything, are you? Don't make things worse than they already are.
if I lost her too. I don't know if I could ever. En kyllä usko, että se siihen menisi. Mutta Shinra tulee menettämään paljon. Tosin ymmärrän huolen silti. Maybe she's right about this. Maybe they'll let Aerith go when it's all over. Maybe we'd be better off waiting a little while. Se saattaa olla veitsen alla siellä jo. Eihän sitä tiedä. Let's head back to Sector 7. Got things to take care of. Like checking up on the bar. Yeah. Tai mitä siitä on jäljellä? Okay. Toi ei kuulosta nyt mun mielestä oikein hyvältä, koska jos se muka olisi Aerithin yhteistyöstä kiinni, mitä ne saa, eihän se ikinä auttaisi niitä, koska mitä helvettiä Shinra sillä infolla tekee, ei mitään hyvää, ei todellakaan mitään hyvää. Ja kun niinku, ottaen huomioon, että heti kun niitä alkaa ärsyttää joku asia, niin ne tappaa jonkun seitsemäsosan niiden väestöstä. Ihan vaan siksi, kun joku haukkuu, että niiden johtajalla on pieni muna. So how are we supposed to get back inside? Underground passage in the park. Ah, good plan. But how do we get to the park? I know another way to get there. Aerith showed me before. Dean, yo. This ancient girl knows her stuff. Didn't mean anything by it. Nyt muistan, kyllä. Joo, me silloin nähtiin se, niin kuin, hei, tuolla on se Wall Market, mutta me ei olla menossa sinne, me ollaan menossa himaa. Ja se oli se Aerithin näyttämä oikotie. Se oli se, kyllä. Juu, sitä ei olekaan kuin taas miljardi vuotta, kun viimeksi käyty siellä. Okei, tuolla on se Children's Secret Hideout, voidaan käydä siellä. Tuossa on materiakauppa. Näinköhän nää on saanut mitään uutta, matskua. Ja katsotaas nyt, mennä tuot vasenta laitaa vaikka. Hitto vielä, tuli vähän myöhään aloitettua tää kuvaaminen nyt. Mä en pysty tätä sessiota jatkamaan enää pitkälle, mutta tästä on kuitenkin hyvä jatkaa sitten piakkoin. Hei, Chadley! Mä toivoinkin, että sä oot täällä. Cloud, I'm glad to see that you're okay. In these trying times, I hope to develop new materia to help us endure. Totta kai. Nyt se varmaan myöskin antaa meille liudan uusia tehtäviä. Barrett kattoo. Who's this twink? What the fuck? VR missions. Nää pitää noitkin kokeilla jossain vaiheessa. Ei täällä ole mitään uutta. Mut onks täällä Provoke, autocure, steal... Ei, täällä ei oo mitään hyödyllistä. God damn it. Ei, toi Steadfast itseasiassa ei ois paha, mutta... Se... Ei oo nyt... Ihan niinku mun listan huipulla, että mitä hommata. I've come up with the most shit. Perhaps you can lend me your assistant. No, kyllähän mä tätä odotin, mutta joo, totta kai. I've registered a new summons battle intel request. Ja miten, jotenkin ton lainin kuuleminen vaan aiheutti semmosen sähköiskun mun kropassa, että ei, älä sano noin. Ei lisää sivutehtäviä. No ihan varmasti oot grateful. Joo. Oh, mitä? No oli automaattisesti, mitä uutta? Gives you a chance to learn certain enemy techniques that you've endured and use them as abilities. These abilities can only be used when the materia is set to your equipment. Onks se per battle? Vai onks se pysyvästi se taito sun sen jälkeen? Ei varmasti oo pysyvästi aivan liian halpa materia siihen nähden. Siis ei se maksa kyllä mitään. Okei, toi parru itseasiassa vaikuttaa hauskalta. No. Joo, otetaan toi, se on vaan sataseen. I look forward to receiving all of your future battle intel submissions. Joo, eikö me voitais vaan jakaa niitä niinku signaalin kautta tai jotain? Oh, by the way, niin. Ootte varmaan kuullut tästä WhatsApp-signal-hommasta nytte. Mun oma kanta siihen on se, että joo, jos me haluttais oikeasti puolustaa meidän kaikkea infoa, niin kuin, että se ei menisi kellekään, sitä ei myytäisi kiinalaisille tai venäläisille tai vastaavaa. No silloin sä et vaan käyttäisi tietokonetta, YouTube, puhelinta tai mitään. Se on yksi haile.
Mutta se, että jos WhatsApp nyt ihan täydellisesti integroidaan Facebookin kanssa, että se menee vielä diipimmäksi sinne, kyllähän WhatsApp, siis Facebookhan sen omistaa, se on tiedetty jo vuosia. Mutta jos se jotenkin täydellisesti integroituu ja ne näkee oikeasti sun chatit ja sun muut kaikki siellä, niin kuinka nopeasti sä alat näkemään Facebookin syöpää sun WhatsAppissa? Koska mä niin vittu inhon Facebookia, että mä en todellakaan halua, että se pakottaa itseä niin arkisiin chatteihin. Niin mä oon nyt kokeilemassa sitä signaalia itse, ja se toimii ihan niinku vatsi. Näyttää hyvältä so far, mutta saa nähdä, voiko WhatsAppista oikeasti sitten kunnolla missään vaiheessa luopua, koska luonnollisesti työpaikkojen chatit on siellä, ja pystyykö tässä nyt jokaista kaveria sitten suostuttelemaan WhatsAppista luopumiseen, siksi kun itse vaan en tykkää Facebookista vittu yhtään. Sen takia mä en edes hommaa Oculus Riftiä, koska se pitää yhdistää Facebookki. Fuck that! En todellakaan homma. Okei, katsotaas. Battle Intel. No niin, kyllähän tänne ilmestyy. Eli pitää se Shiva edelleen listiä. Fat Chocobo pitää läpsiä. Holy fuck. Okei. Acquire all 16 weapon abilities. Okei, okay. MB Absorption. Master all 12 types of magic matter. Voi, näinköhän näitä tulee ikinä tehty. Toi on vielä ihan perus, mutta all... Meillä on jonkin verran aseita jäljellä vielä. Mä ajattelin, että me ollaan kuitenkin lähestymässä pelin loppua tällä hetkellä. Mut joo. Nämä alueet varmaan olisi syytä tutkia. Niinku ihan huolella nytte. No mä en tätä sessiota nytte pysty jatkamaan kauaa. Joten mä varmaan teen silleen, että sitten ennen kuin mä aloitan ensi sessio... Missä se saakelin pikkuinen väli on? Tuolla. Tossa. Ai sinne... No okei, tää meinaa sitä, että me todellakin tullaan tänne myöhemmin vielä. Me ei olla vielä poistumassa täältä. Mut ehkä mä tsekkaan nämä alueet ja mahdollisesti vielä vähän säätelen mun materioita sun muita sitten ennen seuraavan session alkua. Tosin mä en upi tätä osaa ennen kuin mä oon uppinut seuraavan, ihan vaan että ei tuuta sälytyntä taukoa. Nähdään taas pian. Morjes!